nyt mä näytän, missä on mun yksi juttu. Täällä akvarellilla on tällainen ukkeli. No niin tarkenna. Silti tällainen ukkeli. Tuolla on tommonen. Sitten todiste. Lukekaa tuolta. Tuolla lukee akvarelli. Siis mä näytän missä se on. Tuolla on noin. Sitten tuossa on toi. Ja mun kaveri yrittää varastaa sen. Sitten tää on ukkeli, mitä mä haluan antaa jollekin mun seuraajalle. Niin, joo. Ja jos mun tällainen, mikä tää on, nuuskamuikkunen? Niin joo, nuuskamuikkunen, koska sana alku on nuuska. Tää on hyvä. Mun mielestä se on sellainen matkalija. Joo. Moi moi! Tilatkaa kanalaa!